Ja morjesta vaan kaikille! Mä tilasin tuolta Urjalan makeistukusta tämmösen pikkupaketin. En kyllä nyt muista mitä mä oikein tilasin, mutta lähetään unboxaamaan tätä pakettia ja katsotaan mitä täällä on. Tämä on ensimmäinen kerta kun mä tilasin täältä Urjalan makeistukusta. En tiedä kyllä missä Urjala on, onko se jossain tuolla Loviisan puolivälissä. Mutta revitäs tää eka pois tää tarrala. Ei se ole jossain Tampereen lähellä ole Urjala eikä missään Loviisa. Laitetaan toi pois, ettei nähdä minun osoitetta, missä oikein minä asun. Joo, ei muuta kuin lähdetään tätä aukaseen ja katsotaan mitä täältä löytyy. Tämähän maksoi noin 50 euroa. No niin, ei muuta kuin sitten paketti auki. Oikein tässä mitään puukkoa tässä on muuta kuin tää haarukka, mutta se on ihan hyvä. Pitää vaan ettei tökkäse noita karkkipusseja rikki. Täältä näin. Lähetään kattoo mitä täältä oikein tulee. Paketti on kyllä hyvin pakattu. Siirretään tää paketti vähän tänne näin ja mitäs täältä oikein löytyy? Sydäntikkari. Otetaan se tuohon. Näkyykö tää oikein? No. Sitten tässä on 700 grammaa. Tämmösiä mansikatikkarit. Onko ne samanlaisia kuin toi sydäntikkari, mutta päiväksi on ihan hyvin voimassa. Sitten mikäs tää on? Tää on tämmönen joku hampurilainen. Ei kun karkkidonitsi. Joo, jatketaas noin. Mitäs täällä muuta? Muuta sitten. Siellä on vähän petsi. Petsi Super Mariota löytyy siitä. Laitetaan noita vähän tänne näin, niin näkee. Tommosen petsin tilasi sitten kilo viinin kumea ja täällä ei kyllä näitä mustia niin paljon ole. Ne on kyllä mun lempijuttuja, mutta ei se mitään. Sitten tämmösiä sammakoita, kans kilo. Ranskan pastilleja, tämmösiä pikkusia pastilleja, vihreitä ja punaisia, 500 grammaa. Mä en tiedä, onko nää sitten, nää oli aika halpoja, että miltä ne oikein maistuu. Sitten tilasin tämmösiä lakritsi tämmöstä tohveita, kilon paketti kans. Nää on kyllä hyviä, että nää menee ihan kerralla kaikki. Ja sitten tilattiin ruottalaista suklaata. 1, 2, 3, 4, 5, 6 levyä. Daimia. Ja sitten tässä taitaa olla sekoitus. On tässä hetkone. Tässä maitosuklaatahan olikin en tiedä paljon mä tilasin. Aika paljon. 2, 4, 6, 7. 7 maitosuklaata ja sitten siinä on daimimarabuuta ja sitten minttua ja appelsiini ja sitten saksan pähkinää. Onko siinä aikamoinen satsi suklaata. En tiedä oliko ne kaikki. Tässä ei mitään pakkauslistaa oikeastaan ollut. Mutta 50 maksoi tää satsi. En tiedä onko se. Minun mielestä tää on aika halpa juttu, mutta
Ihan kuin olisin tilannut jotakin muuta, mutta voi olla, että tässä kaikki oli. Mutta katsotaan tuosta pakkauslistasta, että oliko ne kaikki. Mutta ei tässä mitään muuta. Ja jos tykkäsitte videosta, niin ei muuta kuin kanavatilaukseen ja peukku pystyyn. Ei muuta kuin moi moi!